Hyvää maanantaita. Nyt on, minä en muista monesko päivä nyt on. 12 päivä. Ja tää himpusti aiheuttaa pientä päävaivaa. En tiedä, onko hän nyt sitten allerginen tuolle ruoalle, mitä on hankittu, koska näyttää vähän semmoiselta selkänahan nykimiseltä. Ja sitten hän täällä säntäilee hirveästi ja nuolee pyllyä ja tekee kaiken näköistä, niin veikkaan, että siinä on nyt joku ongelma. Ja täällä on itse asiassa himpusti ruuat syömättä. Että joku siinä nyt on. Et se kyllä käy niitä syömässä sit kun se haluu. Voi toki olla, että se on käynyt syömässä jonkun muunkin ruuat. Mutta mä rupean tässä nyt aamusella, kun nyt on vapaa päivä, niin etsiskelemään sitten jotain hypoallergeenista ruokaa, mikä toimisi himpustille. Niin katsotaan, korjaantuuko asia sillä. Et toki voi olla, että silloin vaan iho niin kuiva. Et nyt kun on tää pakkaskausi, että hän oireilee ihan senkin takia. Mutta selvitellään ja katsotaan, mitä nyt sitten. Ei muuta kuin tablettia käteen ja pläräämään kissanruokakauppoja. Itse asiassa mietin, että jos vaikka lähtis käymään Mustissa ja Mirressä ja hakisi sieltä jonkun pikkupussukan. Että jos se olisi semmonen, mikä kävisi sitten kaikille. We'll see. Mutta tää on vähän tämmöstä taituroimista välillä, että jos on tämmösiä niin allergiahaasteita, kuten kissalla usein on, niin mitä sitten syötetään. Kun mä mielelläni syöttäisin koko porukalle samaa, mutta se ei aina onnistu. Että esimerkiksi Hessullahan oli kala-allergia, niin se rajoitti sitten aika paljon sitä, että mitä pystyi syöttämään. Mut joo, ei tässä. Minä rupean imeskelemään tästä smoothieta naamaa ja kahvia naamaa ja sitten tää päivä taas lähtee. Katsotaan, selviääkö tää asia nyt tämän päivän aikana. Tässä onkin päivä mennyt tyhjää toimittaessa. No, sain mä nyt sentään yhden tilauksen tehtyä kissahiekkaa ja tämmöstä. Ja sit mä laitoin mun ilman kostuttimen taas päälle. Ajattelin, että jos toi vähän auttaisi siihen kissojen ihon kutinaan ja sitten myöskin omaan ihoon. Tämä olisi vähän helpompi hengittää, kun noi pakkaset tekee sen, että sisäilma kuivuu ihan älyttömästi. Niin jos tuosta nyt olisi edes jotain apua. Mutta että vielä en nyt ruokaa himpuusille tilannut. Että mä menen käymään Mustissa ja Mirrissä ensi viikolla. Mulla on sinne Royal Caninin lahjakortteja. Näitä Fannin näyttelyvoitto lahjakortteja, niin käyn katsomassa sieltä, jos me löydettäisiin jotain sopivaa evästä. Toki siis aion myöskin tilata ruokaa, mutta että jos sieltä nyt ensi hätään sitten löytyisi. Mut joo, se mitä minä täällä nyt on tekemässä, niin kokkailuhommia, jumalattomia kanan filepihvejä. Et mietin, että nää olisi ehkä voinut laittaa tuohon airfryerinkin, mutta no, laitettiin nyt pannulle. Ja ajattelin tehdä itselleni tosta salaatin. Tosin on vähän semmonen vilu, että en tiedä, että miten hyvin toi salaattinen mahtaa tähän sopia, mutta no, syödään nyt salaattia kuitenkin. No niin, se on kuukaapas tiistai aamupäivä oikeasti. Kellohan siis on 10:30. Ja oon tässä nyt tekemässä töihin lähtöä tässä viikonlopuna.
ystävän kanssa sovittiin, että hän tulee vielä tänään 16.30 laitattaa kyntensä, niin menen nyt kanssa vähän sitten myöhempään. Sain nyt nukkua vähän pitempään ja jotenkin tuntuu, että oli hirveän levotonta nukkumista. En tiedä miksi, mutta ei voi mitään. Hei Harri, laitetaanko me peti? Laitetaanko me peti? Joo, Harri tuli minun kanssa auttamaan petaamisessa. Harri tulee aina auttamaan petaamisessa. Harri on hyvä auttamaan. Joo. Oppita. Näin kuule, laitetaan peti. Laitetaan kuule peti. Harri haluaa, että nyt pelataan tonne sekaan. Kuku. Kuku. Meidän kukkuulekki. Kukulekki. Nyt ei kuule Harri kerkeä kukkuuta leikkimään pitempään, pitää lähteä hommiin. Hommi, hei Hilmu. Hilmu. Hilmuinen, pieni hilmuinen. Niin. Tyttö, minä tulen sitten takaisin. Noniin, täälläpä taas. Mulla on parikin uutta tuotetta. Moisturizing Illuminating Primer ja sitten Skin Tone Perfect Winter Glow. Kumpaahan mä nyt kokeilisin? Nämä on siis molemmat sellaisia tuotteita, jotka tuli siinä Lumenen kalenterissa vielä kun näkis. Ihon sävyn heleyttäjä. Natural Glow Primer. Primer kuulostaa siltä, että sitä voi töötätä meikin alle. Testataan. Tän pitäisi tasoittaa ihoa. Sopii myöskin kuivalle iholle. Aika kevyt tuoksu. Ihan ok. Et mä nyt toivon, että mun lärvisi tästä siljää ihan valtavasti, kun mä tätä nyt laitan. Ja meikkivoide on niinku posliininukalla. No. Yes. Ladataan siihen päälle myöskin Lumenelta Fermatta meikkivoide. Mulla on täällä tämmönenkin primeri. Muistanko? Kertoo paljon, miten runsaasti mä oon perehtynyt tähän meikkihommaan. Sitten mä ostin tosiaan irtopuuterin. Tietääkseni irtopuuterin. Joo, täällä on tämmönen töpsötinki. Vielä kun tässä auki. Naisellista meikkaamista. What? Ja tuolla vipalla minä en tee mitään. Tykkään käyttää kapukia. Tällaista ei tuu niin paljon sitä puuteria, sen saa jotenkin tasaisemmin ja kivemmin. Et mulla on tässä nyt ehkä 20 minuuttia aikaa laittaa naama ja karvat kasaan. Tukka olisi toki pitänyt pestä, mutta se nyt jäi eilen tekemättä. Niin. Katsotaan sitä sitten iltasella. Tosin tänään menee kyllä vähän myöhään, mutta ei voi mitään. Tänään on ihan täyspäivä. Huomenna ei ihan. Mutta no, katsotaan. Sitten mä mietin, että jos mä ehtisin, niin mä voisin semmoisen tunnin polkasta tossa. Sitten kun mä pääsen kotiin. Mut tosiaan niin katsotaan
jaksaako ja miten helvetillinen nälkä on siinä vaiheessa ja miten se nyt sitten menee. Menee toi päivä, tai siis ilta. Ja huomenna mulla on myöskin sitten iltahommia. Et keskiviikko taitaa olla ensimmäinen päivä, kun ei oo. Niin. Täytyy katsoa, jos siihen saa sitten pyöräreenin. Ja sit mun pitäisi siellä himpustella käydä hakemassa niitä raksuja. Raksuja. Niin. Jos se nyt on siitä kiinni se sen ihon kutina. Toki se voi olla myöskin kuiva. Et mä katson, että pikkusen semmoista hilseilyä siellä niin kuin hännäntyvialueella on. Että täytyy nyt vähän seurailla sitä hommaa. Että ei se ole kivaa, jos toinen kutisee niin, että meinaa ihan tuskastua. Mut joo, tämmösiä tällä viikkoa. Ja tästä tää viikko taas kuulkaa lähtee. No niin, se on kuulkaa päivän hommalaiset ohi ja täällä koitan järjestää itseäni nyt kotiin päin. Kello on 6:30, meni nyt tosiaan vähän myöhemmälle tänään, mutta ei se nyt haittaa. Vähän ois nälkä, niin lähden tästä nyt sitten kotiin päin syömään. Ja se voi olla, että illalla ei nyt sitten enää tuu mitään ihmeellistä tehtyä. Että oli toiveena vähän, että olisin polkenut, mutta voi olla, että ei jassa. Mut joo, ei tässä. Minä lähden nyt kotiin päin. Hyvää. No, missä se kamera? Mikä päivä nyt on? Keskiviikko, huomenta. Eilen ei tullut sitten enää kuvattua siinä iltasella. Se on mennyt viestitellessä taas se ilta. Ja tälleen, niin aika vähän tosiaan olin kotonakin, niin en sitten enää kuvannut. Mut joo, aamupala touhuja taas tuttuun malliin. Ja nyt mulla ensimmäinen asiakas tulee muistaakseni 11.45, eli 2 tunnin päästä. Niin mä tässä mietiskelin, että periaatteessa minä ehtisin käydä tänään vielä ennen töihin menoa siellä Mustissa ja Mirrissä hakemassa kisuille jotain raksuja. Että jos himpustilla nyt tosiaan on sitä allergiaa, niin vaihettaisiin heille nyt ainakin sitten ruoka. Mutta että katsotaan mikä meno. Toki mun pitäisi töissä siivotakin, että siellä olisi semmoistakin tekemistä. Että mitä tässä nyt sitten tekisi. Tietysti mä nyt eihin sinne Mustiin ja Mirriin huomennakin. Sitten, mutta tietysti mitä aikaisemmin mä saisin Hilmalle sen ruoan vaihdettua, niin aina parempi. Mutta että katsotaan mitä tässä nyt sitten tehdään. Et kello on 9:15. Oon taas vähän myöhempään menossa, niin senkin takia tässä nyt vasta aamupalasella. Ja no, tää päivä on ihan suht hyvin täyttynyt. Huominen on hiljaisempi. Mutta toivotaan, että nekin ajat siitä nyt sitten menis. 8 astetta lämmintä, siellä on vähän lauhtunut. Ihan pikkusen hipsuttaa lunta. Niin tommonen ihan miellyttävä keli siellä nyt kuitenkin on. Mut joo, ei tässä. Mörkökupista kaurapuuroa naamaan ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. No, eihän mä mihinkään Mustia ja Mirriin ehtinyt. Mä rupesin editoimaan videota. Kiva video tulikin. Toivottavasti olette kattonut sen. Siellä on nyt siis Harry ja Fannin muotokuvat, jotka mä otin viime viikon lauantaina. Niin siellä on semmoset
Et toki ne samat kuvat mulla sitten menee Instagramiin Blackfacein verkkosivulle ainakin. Niin, niitä voi sitten, tai siis, mikä se on, Instagramin sivulle, niitä voi nyt sitten ihailla sielläkin. Mut joo, nyt sitten pitäisi tässä yrittää järjestää itsensä sinne työmaalle. Siellä on nyt itse asiassa sellainen juttu, että siellä oli aikaisemmin varattuna eräälle vanhemmalle herralle aika 11.45, eli tämä mun ensimmäinen aamuaika tai päiväaika. Ja sitten samalle herralle on varattuna myös 14.45 toinen aika. Niin ainakaan sitä ekaa aikaa ei ole nyt peruttu. Et mä nyt oletan, että sieltä on joku toinen tulossa sitten sillä toisella ajalla. Jos ei oo, niin vähän silleen tyhmä juttu. Että se toinen olisi pitänyt sitten kyllä perua. Mutta kun ei sitä nyt ole peruttu, niin taas sitten, että viittiinkö mä nyt ikäihmiseltä ruveta laskuttamaan 2 kertaa sitä aikaa, jos nyt se itse asiassa varmaan soittaakin. No niin, aivan oikein sieltä herrasmies soitteli ja hän tulee nyt sitten tässä aamupäivällä. Niin minä tästä laitan sängyt läjään ja lähden veivaamaan kohti työmaata. Päivähommeloiset tehty. Pääsen lähteä kotiin kello 6:15. Ja sit mulle olisi paketti tuolla automaatissa, käy hakea sen. Siellä on mulle uusi semmonen LED-valolista sinne mun olkkariin, koska se edellinen meni poikki. Että Harri poika oli sitä sen verran rouskinut auki, tai siis rikki. Että se nyt tuli tiensä päähän, mutta sattui hyvä tuuri. Että ne kyseiset samat LED-listat oli -50%. Niin saan ne nyt sitten hyvällä hinnalla ja minä tilasin niitä heti 2. Et ihan senkin takia, että jos mä tarvin pentuhuoneeseen valaistuksen, mitä minä pystyn sitten ohjaamaan etänä, niin on nyt sitten olemassa sellainenkin. Mut joo, nyt kamat kasaan ja LED-listoja hakemaan ja kotiin. Kotio on tultu ja ei saa repiä. Ajattelin, että voisin tuossa vähän polkasta fillaria. Jos semmoisen tunnin treenin tekisi, niin se olisi ihan hyvä. Niin. Ei muuta kuin pyörä tulille ja sittenhän me poljetaan. Oho. Joko mennään nukkumaan? Mä ainakin oon ihan valmis. Ja Otsuki on ihan valmis. Otsuki on ihan valmis. Ja Helmuki on ihan valmis. On täällä Himullekin ihan valmis nukkumaan. On ihan valmis nukkukin. Joo. Kyllä me mennään puikulle nukkumaan Himupuihin. Kyllä me mennään nukkumaan. Saisiko sua rapsuttaa varovasti? Varovasti sua rapsuttaisi. Ihan tietty pikkuisen. Näin. Joo, ei enempää. Saat olla siellä. Joo, sinun paikka. Tää on Himpustin paikka. Minä saat olla siellä. Herre. Ole siellä vaan. Mut joo, eipähän tässä. Hampaan vesulle ja unille. Ei oikein muuta ymmärrä enää tänään. Että ei tässä. Minä kiitän ja kuittaan taas tältä kertaa ja me nähdään kuulkaa sitten seuraavalla videolla. Moido!